Jaha, tiistää uomu. Lähden Kuopion käsillä katsastusreihin, Mersun katsastuksesta kokeillaan. Kokeillaan. Marski juoksuu sen. Kesäkengät ja kesäko. Lyysin otin. Ihme nyt ei ole viime yönä tänne pakkasta ollut. Mä oon ihmetty sen smiriikon. This is Miri. Puhaltaan kylmää kylmää. Löydän limperin antin hälle kädestäin. Mä heitän kuin luun seivas kangin näin. Tittidiudiudiu. Joo. Ajetaanpas nyt sinne Kuopioon sitten. Mersulla perkele. Hän viime tälle hirveetin kilometriä tullut, niin luulisin, että ei hirveästi vikoja löytyisi, mutta kohtapahan se tiedetään. We seen in recently. Kohta puoli. Tässä Toivalassa aletaan. Tähän tullo se varalaskupaikka näille suihkuhävittäjille. Suihkukonnalle, Sour Machine. Varalaskupaikka Sour Machine. Runway to Sour Machine. Mikähän poliisi-invaasio oli, nyt on kolme normaali poliisiauto on tullut vastaan ja nyt on sitten vielä se panssariauto tuli vaan, poliisi se panssariauto tuli vastaan. Mikäli en mennä poliisiin kokoontumisajot, yleensä kun ajella on ennen poliisia missä, nyt on monta. Se on iso työmaa tämä. Joutuvat Kallioon ampumaan ja dumpperi ajelloo siellä. Kaivinkoilla on kaivamista, kaivinkone hommo. Siellä on kaivinkone hommo. On siellä joku noita talojakin tuossa.
talo oli. Tästä on hävinnyt se talo. Tässä oli yksi talo, mutta se on kyllä nyt hävinnyt. Sen on purkanneet pois. Varalaskupaikka. Suihkukannelle shower machines. Jännä, jotta näin lähelle tuota kiitotietä kenttä, eihän tässä on. Tossahan se on ihan naapuris vierellä, tuossa on tuo Rissalan kenttä. Mutta näin lähelle varalaskupaikka, eikö ne yleensä nuo armeijan koneet, niin nehän tarkoituksella levittää ne ympäri pitäjiä. Sour machine. Voisi laskea tuota sour machine. Eipä muista kyllä, että mä pyöhkään pari vuottakaan kesten nähdä töihin, vai mitenkään kauan. Aikamoinen hommahan siinä on. Saa kaivella, sinne sais länkkärilläkin kaivella vähän aikaa, kun ehkä ois varalaskupaikka. Tuolla Rissalan kentällä oli sitähän niitä saksalaisiakin ja hävittäjiä aikoinaan ollut, niin siellä oli näkyvissä niitä, miten on aikoinaan tehneet noita tuommoisia lentopaikkoja. Siellä tämmöistä reikästä teräslevyä on levitetty, niin siellä oli näkyvillä oli tuolla paikoina, kun se armeijan aikana kierreltiin, niin siihen ne on ne sen aikuiset hävittäjät, mersut ja muut, niin laskeet. Rissalan kenttäkin aika iso kenttä alkaa olla jo nyt. Lentokenttä nyt en äkkiseltään muista, mikä on lentokenttä englanniksi. Airplane. Siellä on vaikka mitään myllyä. Koristeellinen, mikä Ari Hakokivi kuljetusliike. Varmaan ilman lämpötila 10-15 astetta. Mitäs sieltä on, kun viimeksi Kuopiossa kävi? Joku viikko sitten silloin, niin silloin oli vielä taas rante ja lunta sattu. Näin se muuttuuko ihminen ja mihin suuntaan voi viedä huomispäivän tie.
DAC-koreista. Koreista katsastettavia autoja. Tällä yleensä aika paikka. Isoja kauhoja tuolla. Varmaan tuota kaivokselta. Oppiko tänne minne eläisi? Tuonne taitaisi sopiva passi. Joo. Mersu katsastettu. Mitäs tätä, eipä tässä ollut, kun tuota toinen valon suuntaus on vähän sen. Ei lähtenä tota oikein suuntaa tummua. Ja on sitten rekisterikilivan poltin on toinen. Niin sitä en älynä katso itse, mutta se todennäköisesti on vaan kosketunut. Joo. Muuten tämä nyt on pikkujuttuja. Ei kun kovaa. Tossa kun niistä poliisia on, niin arvelin tänne pysäyttää, kun hän lukkoo tuon rekisterikilivan nykypoliisiautosta. Että onko, kun on katsastamaton, oli tämä. Tosin nyt ei ole. No, oikeastaan täältä on mitään. Minä huitasin pi. Nyt lähdettiin pi. En kehto ensittäkäänkö päivärannassa Kitymarket. En kehto. Enpä kehti, kun ei mitään riikoista. Eilen kävin kaupassa. Pitkä rekka.
eipä siinä ajella pappi. Omaa autohuollolla palatsi se tähän oikein. Iso, ehkä se nyt on vuodella automyynti tuo. Hirmuinen palatsi. Pihahommissa ollaan. Nyt ollaan pihassa. Semmoinen reissu olisi, nyt on katsastettu mee. Metsästetty karhu, katsastettu mee. Tuore. Pikkusen venähti pitkäksi, kun tosiaankin en vaihtanut noita kesärenkaita, kehän on vaihtanut tähän. Joo, semmoinen.